siis tänään mä teen tällaisia joulusia kylpypalloja. Feilas nää yhdestä kohtaa. Mut kyllä näistä loppujen lopuksi toimii ihan hyvin. Mutta elikäs näistä tuli siis tällaisia ja nää on mun mielestä tosi ihania. Mut joo, mennään katsomaan videoita enää. Eli näihin kylpypalloihin tarvitaan ruokasoodaa 200 grammaa. Sitruunahappoa 100 grammaa, jota saa siis apteekista ainakin. Elintarvikeväriä. Oliiviöljyä 2 ruokalusikallista. Sitten olisi jotain tuoksui. Meillä oli kardemummaa ja jotain tuollaista sittuna tuoksua. Ja sitten vaan jotain tuollaisia koristeita. Ja vähän vettä. Ja vielä jotain tuollaisia muotteja, mutta myös muffinsivuot käy hyvin. Ja tietenkin myös astia, missä sä teet nämä. Tätä oliiviöljyä piti laittaa vähän tolleen heilutellen. Eli tässä kohtaa me jaettiin toi taikina kahteen kulhoon ja toiseen me laitettiin kardemummaa ja toiseen tuo sitruunatuoksua. Ja kun tää vettä laittaa, se pitää laittaa siis tosi vähän. Me laitettiin sitä aivan liikaa ja noi siis rupesi turpoamaan, joten me ei pystytty laittamaan täällä niin pallomuotteihin. Joten laittakaa sitä vettä oikeasti tosi vähän, niin vähän, että pystytte vaan muotoilla siitä. Ja tässä kohtaa hemppu vielä vähän lisäsi vettä ja sitä ei olisi siis todellakaan kannattanut tehdä. Ja siis tässä kun me ruvettiin laittamaan tämän muotteihin, ne vaan turpos, joten sit meidän piti laittaa ne loppujen lopuksi vaan muffinsivuokin ja laittaa ne hetkeksi pakastimeen, että se turpoaminen loppuisi. Mutta loppujen lopuksi niistä tuli oikeasti tosi hyvin. Ja mä oon siis tehnyt kerran aikaisemminkin näitä ja silloin mä laitan tarpeeksi vähän vettä, joten ne ei ruvennut turpoamaan, joten olkaa siis senkaan tosi varovaisia.